Oi, se sanoo nyt Tiira. Niin paksumpaa pantaa, niin voisi piirakolle. No nyt Sera huomasi, että sen tarhassa onkin rommi vielä. Oho. Nyt on kuule, teidän alue on vallattu. Miksi sillä on noin heijat? Se on vaan semmoinen tapa, se on kiva ulkoilla sen kanssa, kun näkee missä se menee. Aika hyvä sakki. Toistaiseksi. Thank you.